pudotaan tänne alas ihan suosiolla, niin että melkein kuollaan. Koska siis mä tein ton tarkoituksella, niin päästään vähän nopeammin eteenpäin, niin ei jää semmoista turhaa perseilyä tähän yhtään tuu. Niinku semmosia ylimääräisiä kuolemia vaikka ja tolleen noin. Koska sehän olisi tosi ärsyttävää, jos joutuisi katsomaan niitä. Vai mit? Vaan naulattu seinä. Tiedättekö mikä on hauskempaa kuin naulata vauva seinään? Repiä se irti. Ai ai. Vanhat kunno kuollut vauvavitsit. Klassikoita. You're gonna kill me, aren't you? Oh, God. I've never killed anyone, Oswald. I gave them a chance. Which is more than what you gave Detective Tapp. Tell me, why did you condemn a man with your words that did nothing to you? Sitä pienemmästä kyllä sotia käytyä. You wouldn't give me access, info on the jigsaw. I mean, you tried to shut me down. Me! I don't back down for nobody. Never have, never will. Unless the good detective doesn't hurt. Varmaan pitää taitella tuota herrasmiestä. Voi vittu hei. Eiks nää nyt oikeesti riitä nää ajana. Tuli sopivasti vastaan. Pipe dial. Toi on hyvä. Toi ei oo hyvä. Toi on hyvä. Alaspäin. Toi on hyvä. Ja toi on hyvä. Mainiota. Vittu oikein niin vitun helmeen. Mä niin rakastan näitä vitun. Juodaan vettä nyt mieluummin. Tänne lastuttu lasisiruihin, niin... Ei tota turhaan bandageen. Bandages. Vedetäänpäs tämä auki, niin saadaan noin rännikamakin täyteen. Voidaan sitten löytyä ojan pohjalta tai poltetusta talosta myöhemmin. Kun ollaan viettämässä iltaa Health Haipojen kanssa. Kaksi kappaletta, kun sieltä oikein löytyy. Hyvä mielenkiintoista, se on harvinaista. Harvinaista. Herkkuu. Tota noin. Matka jatkuu. Pelle miljoonaa lainaten. Door sealed. Door sealed. Ovet on hyljettyjä. Oho. Niin aivan. Tännehän meidän pitää tulla kokoamaan palapeli. Solve the puzzle! Put together. Okei. No aloitetaan, mä laitan nyt vaikka... Näin. Taitaa olla Billy the Puppet siellä. Sehän on ton nuken nimi, Billy. Billy Nukke. Joo, tässähän se muodostuu pikkuhiljaa. Tuolla taitaa olla kanssa tommonen pyörällä poski. Oi, kun se on niin suloinen tommonen meidän pikku pulla poski. Laitetaas toi nyt vielä. Tuohon se taitaa kuulua. Siihen toi taitaa tulla sen alle. Toi taitaa tulla sen alle. Joo. Siinä on käsi valmiina. Onkohan tästä? Tohon, juu, se on se takki. Ja tossahan on selkeesti, kun tässä on toinen käsi ja toi tanko silleen, että meneeköhän tähän. Joo. Ja, eli sit tää menee tähän ja
tää tähän. Tää tuohon. Tää menee tuohon keskelle. Ja nää vaihtaa nyt ainakin paikkaa täällä. Sitten varmaan. Noin, ja sit varmaan nää reunat vaihtaa vielä paikkaa. Eikö se oo siinä? Onks se siinä? Ei oo, kun nää vaihtaa paikkaa. Noin! Jees! Okei. Okay. Mehän ollaan päästy pitkälle. Hei, tätä mä en ollutkaan lukenut. Police still trying to find Jigsaw Killer by Oswald McGillicuddy. Police detectives Tapp and Singh are still investigating the brutal killings of the so-called Jigsaw Killer. Perkele, kun mun englanti on tänään huono. We're going to nail this guy, stated Tapp with his usual candor. Hopefully the Jigsaw Killer will be just a footnote for this reporter in the near future. Ja, rite. Find the truth. Save the cheerleader. Siellä on meidän oskumme. Mennäpä inne. Hello, Oswald. Your newspaper has been the primary source of information Everything about my message. I Why I do what I do, but your motivations are selfish. You spread my message, but pervert it for your own personal glory. You twisted your words to implicate Detective Tapp. To make the public suspect him to be me. The device you are strapped to will twist until your body is broken. To stop the device, you must complete the electrical circuit panel. If you do not let's twist again. In time, Papa, sinne. Tuonne. Kääntyy näin ja nämä kääntyvät näin ja tuo kääntyy tuonne ylös näin. Siihen meni 15 sekkaa. Hyvä. Kai. Oho. Siinä vähän käsi vääntyy. Tää menee näin. Näin. Ja näin. Sitten. Näin. Laitan näin alustavasti tollanen ratkaisu täytäntöön. Ja tuollainen. Noin ja jees, tämähän menee. Ja toi ja noin. Kolme niin saa. Aika tarkalleen mennä. Kolme niin saa jäi tähän. Vittu, tää on iso. Mitä helvettiä? Perkele. Voi vittu, hei. Vittu. Laittaa noin. Voi itseasiassa laittaa näin. Toi noin. Jännä kakka housu tässä. Noin. Vittu. Noin. Tää varmaan menee. Älä säikyttele peli tolla tavalla. Toinen saa jäädä olevina ylimääräiseksi. Tähän nyt kusee tää mun... Jotenkin tää mun tekniikkani tässä.
fuck. Pitäisköhän tän mennä näin, tän mukaan. Ei, kyllä tän on vähän niinku pakko olla. Näin. Aa, kappas. Tähän meni näin. Meillähän jäi mainiosti rutkasti aikaa. Se oli yllättävä helppo. Yllättävä helppo. Oh, oh, man. Did it stop? Mm? Is it over? I can still feel it. No. We're still here, still trapped. No. We just swapped shackles. No. How do you... Wait. Joo, kiitä vaan mua. The killer is loose because of you. Because you didn't Oswald, catch him. Listen, did you see what he looked like? Anything? Saved by a scumbag like you. Dirty cop. What did he look like? I don't know. I remember checking my mail. Joo, and going to get niin some olit. Water and maybe I was wrong about you. I didn't. I think I know who James is. I think he's in this place. Vittumainen kusipää. You just need to find him. Jännittävää. Ensimmäinen uhri, joka ei ollut vittumainen kusipää. Mihinköhän se on mennyt? No, siellä se kiirehtii vähän sen jo. Älä mene ilman minua. Mutta nyt on kyllä aika lopetella täältä erää. Että... Kahtotaan ensi kerralla taas ja... Se on Pelaaja X tässä ja kiittäen kuitti. Kiitän, kuitaten ja ruitaten, en tiedä. Pitäkää ittenne naisina, sanon minä. Mieluummin naisina kuin miehinä minun mielestä. Mutta nähdään taas ensi videoiden parissa ja se on morjesta moi.